kuntavaaliehdokas Tampereelta jälleen Tampereen maa-uimalan ilmaisen mainosmiehenä. Kilometri riitti tänään uintia, että enempää ei ole asiaa, vaikka lämpötilat oli reippaasti yli 20. Tänään oli syksyn ensimmäinen Espanjan tunti takana, että tiistain tunti pääsi livahtaan ohitte, mutta tehtiin ilta myöhään kotitehtävät tälle päivälle. Ja siinä sitten taas aikaa vierähti, kun koira käytettiin mustissa mirissä kynsien leikkuulla. Ja nyt tultiin maa-uimalaan ja tässä illasta sitten vielä tyttären 3-vuotispäiviä viikko myöhässä. Syntymäpäivä sama kuin Ukrainan itsenäisyyspäivä 24.8. Että ei sopinut viime viikon vaihteeseen, niin nyt vietetään viiveellä. Ollaan yhteyksissä elämän erilaisissa tarpeissa, yhteiskunnallisissa vaikuttamisissa apunanne. Seppo Lehto, siempre. Todos con Dios. Nyt sitten vaan porttia ja autolle, ja Tampereen kaupunkikin voisi noin maa-uimala ja uimahallin noin parkkiruudut maalata kunnolla. Ei kyllä oikein niin kuin sanotaan, että arvaamalla menee, että onko ruudussa vai ei, vai tuleeko sappukalappu. Että rahoja haaskataan kaiken maailman huuhaa rasismin höpötykseen, mutta olisi se nyt kiva, että tietäisi mihinkä autonsa panee, että näkyisi nuo valkoiset raidat. Et en tiedä, onko ne 30 vuotta vanhoja nuo raidat vai mitä, mutta arvaamisen puolelle menee taas. Mutta kaikkea hyvää. Salutiamo. Se on moro. Kuntavaaleissa yhteislistalle tervetuloa. Yhteydenotot vapaussoturi@gmail.com. Se on moro. Ja molskis taas.